te ihan aluksi kertoa vähän tosta Sorsengin historiasta, että mä en oikein tiedä mitään muuta kuin sen, että Luurankoja biisi julkaistiin 2018. No, se meni aika lailla silleen, että Ida soitti jotain folkkia siihen aikaan ja sitten se halusi tehdä punkkia, mutta se ei tuntenut ketään punk-tyyppejä. Se kysyi mua, että perustetaanko bändi, ja mä olin soittanut Jukan ja Sakenkaa. Siis mä kysyin, soitin Jukalle ja Sakelle, että tuutteko soittaa punkkia, ja sitten mentiin treenaan. Se oli 2017 elokuu. Joo. Okei, ja tää oli Järvenpäässä. Kukaan meistä ei tainnut asua Järvenpäässä siihen aikaan. Ei. Mä asuin Turussa, Sakke asui Helsingissä, Ida asui Lahdessa ja Jukka asui Tuusulassa. Mutta treenissä on Järvenpäässä. Okei, mitä sieltä sitten 2017 niin on tultu tähän 2021 ja debyyttilevy nyt sitten, että miten nämä biisit tälle levylle on syntynyt siinä? Eikö me ekoistreeneissä soitettiin Spermaa pillussa XD ja varmaan teknikisen sivistyksen läpikuultava animaalinen seksuaalismi? No ei varmaan ekat treenit. On. Ainakin Spermaa pillussa XD oli ekoistreeneissä. Joo, vaikka se oli erilainen biisi silloin. Se oli joo, vähän pidempi. Joo. Ja. Siitä on niin kuin siitä biisit itsessään, siitä on otettu vaan oikeastaan se kertsi. Vai eka säkeistä? Kertsi. Ja sitten se on niin kuin se biisi oikeastaan. Joo, ja mitäs? On siellä jotain varmaan muitakin vanhempia, mutta sitten aika paljon on biisejä vaan jäänyt pois jossain vaiheessa, kun on keikoilu kyllästynyt niihin. Ja, niin. Ja sitten julkaistiin ne kaksi EP:tä, niin sinne kerkisi päättää niitä vanhoja biisejä. Joo, aika kuumottavaa aikaan tulee debyyttilevy ulos. Että oliko se mietinnän paikka, että pistetäänkö se ulos niin kuin tähän aikaan vai odotellaanko vielä? Ei varmaan ollut. Kyllä musta tuntuu, että me oltiin niin pitkään odotettu, että se saadaan ulos, että pääsee eteenpäin. Mm. Niin haluttiin kyllä vaan mahdollisimman nopeasti ulos. Niin. Ei varmaan keskusteltukaan, että viivästytetäänkö. Ei. Oikeastaan siinä tuli jopa vähän kiire, että se kerkeä tulla niin kuin pihalle. Tai silleen, että siinä on ehkä vähän sellainen, mä saatiin itse päättää, että milloin se julkaistaan, ja sitten sit tajuttiin, että me ei oltu edes miksattu sitä levyä vielä siinä vaiheessa, kun me haluttiin, saatiin niin kuin se Playgroundin kanssa se soppari tehty, niin sitten siinä tuli tosiaan kiire, että se kerkeä se levy painoa, että me saatiin sen siihen helmikuun alussa pois. Me oltaisiin haluttu varmaan, jos me oltaisiin saatu päättää, niin me oltaisiin varmaan julkaistu se paljon, paljon aikaisemmin, jos niin kuin, ei olisi tullut sitä Playgroundin kanssa sitä sopparia, mutta se oli vaan niin kuin, se on oikeastaan vaan hyvä, että se tuli se Playground-homma siihen kanssa. Joo, tosi hyvä. Joo, mistä nämä tämän levyn biisit sitten kertoo? Tai oikeastaan, mistä se inspis niihin on sitten vuosien varrella tullut? No, kaikesta. Kaikenlaisesta. Siellä on paljon erilaisia asioita käsitellään biisissä. Aika paljon No, lähinnä jostain, niin kuin, että ahistaa ja vituttaa ja tuommoinen perus. Joo, punkista kun puhutaan, niin onko Sorsajengi yhtään poliittinen bändi? No, mä en ole rehellisesti miettinyt, en mä tiedä. Kyllä on hyvä kantaa kaikkiin niissä biiseissä, tai ne on aika silleen, niin, kyllä se, niissä on aika selkeä sellainen niin kuin, tavallaan. Niin, mulle ainakin tulee aika vahvasti se arvomaailma läpi sieltä, että se niin kuin, ei se, niin, kai se on poliittista. Mulle ainakin välittyy siitä musasta, meidän musasta sellainen, että kyllä sä niin kuin, tiedät, milloin se niin kuin silleen, milloin se osuu suhun, se sellainen vähän niin kuin se pisto siitä, että ai vittu, onks mäkin vähän tällainen paska. Silleen, että joku lintubiisi silleen, kyllä mä niin kuin sen silleen, oli hauska kuunnella sitä lintubiisiä jotenkin jouluostoksia, ja sitten tajus, että ei vittu, että mä niin kuin silleen
kulutusyhteiskunta, ja mä oon myös osa sitä. Niin, en mä tiedä. Ollaan se poliittinen, mä uskon. En mä varmaan kauhean suoraan poliittinen bändi ole. On tossa niinku... No nyt niissä tulevissa biiseissä oli sellainen yksi biisi, mistä mä tykkäsin, missä laulettiin, että natsit voi painua vittua, että se oli ihan nostaa. Et ehkä sit myöhemmin. Joo, te teitte tossa viime kesän jo ajahenkeen kuuluvasti ton striimikeika. Niin tota, millainen kokemus se teille oli, että lähtisittekö uudestaan tekemään? Mun mielestä se oli kyllä tosi hyvä. Se oli kiva soittaa. Jep. Se ei tuntunut liiniseltä. Joo, ei. Ja tuli tosi meidän näköinen striimi kyllä. Jep. Ja sitä oli kiva tehdä ilman, että se ei tuntunut semmoiselta, että nyt tehdään, että ei ole oikein se. Se tuntui ihan oikealta. Joo. Tekisikö uudestaan? Ehkä tarvisi jonkun kulman siihen. Mm. Et niin. Tai en mä tiedä. Niin. Se on vähän ehkä just kun se eka oli vähän sellainen, että mä ei haluttu, että se on sellainen ihan perus striimi, niin kuin aika paljon näki niitä sellaisia, missä on yksi kamera. Yksi kamera ja sitten bändi vetää keikkaa. Mm. Tai sitten ollaan jossain, mua ehkä vähän ahistinen, missä oltiin jossain keikkapaikalla. Ja sitten jengi oli lavalla soittaa keikkoa, tai silleen, se tuntui vähän hassu. Toi oli ihan siisti. Tuota oli kiva tehdä. Meillä oli hyvä porukka siinä. Silleen, kaikki meni tosi hyvin. Se sound on tosi hyvältä myös mun mielestä, mikä on kiva. Joo, sanoit, että se oli teidän näköinen se striimikeikka, ja tuosta Jumala-biisistä on myöskin video, että toi visuaalinen puoli on hoidossa. Niin miten tärkeä se teillä on? Mulla on ainakin tärkeä, mutta nyt mä oon kyllä huomannut, että tai mä jossain vaiheessa olin aina, joka niinku päivitti silleen meidän, tai siis esim. Instagramiin, niin mulla on silleen kuvataiteilijan isoinen puoli tosi tärkeä, mutta sit nyt kun mä en oo enää jaksanut päivittää sitä ja noi muut olen päivittää, niin se on ehkä vähän hajonnut se meidän visuaalinen ilme, mutta mulle se on tärkeä. Se on, niin. Mun mielestä me hanskataan se kyllä aika hyvin, että se on aika meidän näköistä. Jos miettii esim. Meidän niin EP-levyn kanssa, niin mun mielestä ne on tosi hienot ja sellaiset niin kuin, graafiselta ilmeiltään kekseliäät. Anteeksi, vielä sun välit tässä tolleen. Mutta siis niitä, ne on musta tosi mageet. Ja sitten, jos et ole nähnyt outoja ankeen musavideoa vielä, niin käy katsoa. Se on tosi hyvä. Se tuli silloin, kun me julkaistiin se perjantaina se levy, niin siinä on Juha Ilmari Laineen, kyllä, yes. Ohjaava musavideo. Siinä on hyvä meininki.